kuvaa tai sen isomman? Teen mä sille isommalle, mutta että tässä nyt sai... En ole tässä ihan huikseen katsoa, mitä pätkää tästä tulee tästä Punkaharin tästä tiestä. Täällähän se Bisonimafiakin on kuvannut tota, aika monta heiotosta oikeesti täällä harjulla. Bisonimafia kuulette. Tämä on hauska niin. Miksi meidän pitää seulata Paavo? Kun me ei ihan osata mennä sinne. Kyllä mä sen tiedän suunnilleen. Se kääntyy sieltä. Miksi meidän pitää seulata Paavoa? Että osataan perille. No kun me leikitään sellaista seuraa Paavoa leikkiä. Seuraa Paavoa ja eksy on se leikki nimeltä. Niin ja se avohuolto näytti tulevan kanssa. Tai niin, olisiko niillä ollut meidän se tilaa? Tomassa ottaa mukaan, kun mennään. Siinä on hyvä kiosta, me käytiin sitä. Tuossa on hyvä uimapaikka, kun saa. Sieltä viimeisenä uimassa. Jaha, kato. Hyvä ranta tuossa. Kato. Ihana hiekkaranta, syvenee hienosti sillä, että siinä on hyvä uimapaikka. Oli aika myöhään ilta, kun käytiin siinä uimassa. Sitten me oltiin tulossa jostain. Ja varmaan toi tulee muuten Soilikin omilla autoilla. Saa nyt, kuinka kauas joutuu sit jäämään parkkiin. Ei tunne yhtään sitä paikkaa. Mulla oli T-paita! Siinä on se leirintäalue kulma ihan. Nyt se oli se leirintäalue isäntä sitten, tai tää joka vuokraakin tätä, siis sama ihminen. Niin sanonut, että se poistaa siitä ihan talon läheltä ne asuntovaunupaikat, mutta ei siihen tullut ihan. Ihan pihan viereen. Tai poistaa, jos tulee joku pitkäaikaisen isottomuus. Ei kestä kauan enää. Hey.